Moikka, mä oon Bibobookin Laura. Vaikka mielestäni mä en antanut vuodelle lupaa, niin jossain välissä se on ehtinyt kulua puoliväliin, kesäkuu on takana ja enää ole 6 kuukautta tätä vuotta jäljellä. Joten on aika tehdä vähän sellaista pientä kirjatilannekatsausta. Kirjasomessa on sattuneesta syystä viime aikoina pyörinyt tämä täytyy luntata Mid-Year Book Freak Out Tag, johon mä päätin vastata tässä videomuodossa. Tämä haaste on alun perin tehty englanniksi, mutta mä löysin jonkun vuoden takaa tuolta Yöpöydän kirjat-blogista suomennetut kysymykset, joita mä nyt käytän, koska päätin puhua suomeksi yllättäen. Kysymys numero 1, anteeksi, että nämä pitää vähän lukea täältä puhelimesta, mä en näitä muuten muistaisi. Paras kirja, jonka olet tähän mennessä vuotta lukenut. Mä katsoin, että mä oon lukenut muutamankin 5 tähden kirjan ja useampia 4,5 tähden kirjoja, mutta silti mun on pakko valita vuoden ensimmäinen luettu kirja vuoden tähän asti parhaaksi, eli Bea Uusman Naparetki, minun rakkaustarinani. Mä luin sen, lunkaamisen yhdessä päivässä, vuoden ensimmäisen päivän aikana. Se oli aivan mieletön lukukokemus. Se yhdistelee tällaisia narratiivisia keinoja tietokirjaan. Se kertoo naparetkestä, joka tehtiin kauan aikaa sitten, en enää muista kuinka kauan aikaa sitten. Ja sitten tästä kirjailijan omasta tavallaan pakkomielteestä selvittää sitä, että miten näille naparetkelijöille kävi, jotka sinne sitten kuolivat. Mä valitettavasti luin tästä saatteen pokkariversion, jonka kuvitus oli mustavalkoinen. En tiedä, minkä takia sellainen on päätetty tehdä, mutta mä haaveilen, että mä ostaisin tonne ihan omaan hyllyyn kovakantisen version siitä kirjasta, niin että pääsin nauttimaan myös niistä runsaista kuvituksista ihan värimuodossa. Kakkoskysymys on paras jatko-osa, jonka olet lukenut vuonna 2018. Tähän mä halusin vastata Jessica Townsendin Meinioseppä Morganin kutsumus. Mä tykkäsin tästä kirjasta todella paljon. Mä jo tämän ensimmäiseen kirjan kohdalla viime vuonna mietin, että tämä voisi olla sellainen mun tuleva lempisarja, mutta mä silloin jäin vielä vähän miettimään, että onko tämä nyt sellaista kestävää rakkautta, ja nyt tänä keväänä, kun luin tämän kirjan ja pääsin vielä tapaamaankin Jessica Townsendia, niin kyllä, tämä on ihana kirjasarja, jota aion lukea loppuun asti. Mä odotan jo seuraavan osan ilmestymistä, joka tapahtuu joskus. Mä olisin voinut vastata tähän kysymykseen myös Enni Mustosen Sotaleski, joka jatkaa Syrjästä katsojan tarinoita-sarjaa, mutta mä oon vieläkin vähän Enni Mustoselle vihanen yhdestä sellaisesta juonikuviosta, niin en mä voinut valita sitä, joten mä valitsin tämän. Kolmas kysymys on uutuusteos, jota et ole vielä lukenut, mutta jonka haluat lukea. Mä julkaisin tuossa vuoden alussa ehkä meidän blogin puolella sellaisen 11 kirjan listan tällaisista kevään uutuuksista, jotka mä haluaisin lukea. Ja vaikka mä tykkään tehdä listoja, yleensä ne listat ei pidä paikkaansa, mutta mä oon tähän mennessä joko lukenut tai kuunnellut kaikki kirjat niistä, paitsi yhden, joten mä valitsin sen tähän kohtaan. Se kirja on nyt on pakko taas luntata. Hanna-Reetta Schreckin, anteeksi jos mä sanoisin väärin, Iida Turpeisen ja Annukka Mäkijärven Ellen T. sarjakuvaromaani, joka kertoo siis Ellen Teslefistä. Se on muistaakseni mulla kirjastossa varattuna, se on siellä varausjonossa, mä oon friisannut sen. Täytyy ehkä laittaa se tulemaan tänne päin, mua hirveästi kiinnostaa kyllä se. Mä en ole pitkään aikaa lukenut sarjakuvia ihan hirveästi. Neljäs kysymys on, mitä syksyllä julkaistavaa kirjaa odotat eniten? Tätä kysymystä varten mä nyt vihdoin ja viimein kävin läpi kustantajien syksykatalogit. Ja niistä poimin useitakin sellaisia kiinnostavia kirjoja. Mulla on tarkoituksena julkaista tässä ihan lähitulevaisuudessa sellainen vinkkausvideo, jossa kerron muutamia sellaisia tärppejä, jotka kannattaa nyt jo varata kirjastosta, koska mä veikkaan, että niihin tulee aika pitkät varausjonot, ellei jo oo. Mutta mä itse valitsin syksyllä julkaistettavista kirjoista, mä eniten nyt just tällä hetkellä puhuttelevat Neil Patrick Harris, Taikajengi ja suuri ennustaja, joka on siis Taikajengi-kirjasarjan toinen osa. Mä rakastin sitä ensimmäistä osaa, mä kuuntelin sen äänikirjana ja mä ostin sen itse asiassa, ostinkohan mä sen siihen hyväntekeväisyyskeräykseenkin jouluna lahjaksi. Mut mä haluaisin sen myös omaan hyllyyn sen ykkösosan ja nyt tämän kakkososankin odotan todella innoissani niitä. Sitten tietenkin odotan todella paljon J.K. Rowlingin Harry Potter ja liekehtivä pikari-kirjan kuvitettua versiota, mulla on ne 3 aikaisempaa hyllyssä.
Tosin mä oon ehtinyt lukea niistä nyt vasta yhden, mutta odotan kovasti sitä neljättä kirjaa. Mä näin siitä jo pientä sneak peekkiä Instassa ja ne kuvat oli niin hienoja. Mä toivoisin, että saataisiin sellainen piirretty Harry Potter-elokuva niillä kuvituksilla. Sellaista ei varmasti koskaan tule tapahtumaan, mutta saahan sitä aina kirjafani-intoilla ja haaveilla. Ja halusin nostaa vielä kolmannenkin kirjan, joka on Ari Folman ja David Polonskin Anne Frankin päiväkirja, joka on siis tämä Anne Frankin päiväkirja, mutta sarjakuvan muotoon kirjoitettuna. Se kuulosti todella hyvältä idealta. Mä oon itse lukenut Anne Frankin päiväkirjat ekan kerran joskus ihan lapsena, ja ne oli mun mielestä silloin vähän tylsiä. Jotenkin mä en ehkä ihan kokonaan hahmottanut sitä tavallaan sitä tilannetta, jossa ne kirjat on kirjoitettu. Mä tykkäsin enemmän jostain saatteet satukirjasta, jota Anne Frank oli myös kirjoittanut siellä, kun he piileskelivät. Mutta mulla on itse asiassa itselläkin Anne Frankin se päiväkirja tuolla hyllyssä. Mä ostin sen sieltä Anne Frankin talosta Amsterdamista, mutta mä en ole sitä nyt viime vuosina ehtinyt lukea. Mutta sarjakuvaversio kiinnostaa ja se on varmasti sellainen, mikä helpottaa myös monia ehkä nuorempia lukijoita tarttumaan siihen kirjaan. Viides kysymys on, mihin kirjaan olet pettynyt eniten? Mulla on ollut monia sellaisia kirjallisia pettymyksiä tässä kevään aikana, mutta sanotaanko, että suurin niistä on pieniin kirjoihin liittyvä, eli se Sarah Fordin kirjasarja, jossa on ole laiskiainen ja nauti elämästä, ole flamingo ja ole vaaleanpunainen ja mä en edes muista, mitä niiden kirjojen nimet oli. Mutta mä odotin niitä tosi paljon, koska mä ajattelin, että se voisi olla just sellaista kirjallisuutta, joka puhuttelee mua, koska mä oon vähän tällainen, no pidän merenneidoista ja yksisarvisista ja flamingoista ja laiskiaisista ja laumoista ja mitä kaikki muita niitä olikaan. Mutta mä en tiedä, kenelle kirjat oli tehty. Mä kirjoitin niistä, sä oot tein yhteispostauksen meidän blogiin, mä linkkaan sen tonne alle. Mä annoin niille kaikille kirjoille yhden tähden, mikä on mulle todella harvinaista. Kuudes kysymys. Mikä kirja on yllättänyt eniten? Tähän on vastattava Paula Nivukoski, Nopeasti piirretyt pilvet. Tämä yllätti sen takia, että mä en oikein osannut odottaa, että mä ihastuisin tähän kirjan niin paljon. Mä luin tän just ennen kuin mä lähdin haastattelemaan Paula Nivukoskea töiden kautta. Ja mä olin siis Nivukoskea seurannut Twitterissä jo jonkun aikaa ja olin tosi fiiliksissä hänen kirjastaan jo ennakkoon. Mutta jotenkin mua yllätti se, kuinka paljon mä nautin tästä kielestä, kuinka se jotenkin imas mut mukaan. Se mun olisi tehnyt siis tiettäkö mieli jollain kynällä vedellä tänne jotain viivoja, että mahtavaa, ihanaa ja piirrellä sydämiä ja kaikkia. Mut en nyt ainakaan toistaiseksi lähtenyt piirtelemään omaan kirjaani. Mutta tää oli aivan ihana kirja. Suosittelen ehdottomasti lukemaan. Haluan jossain kohtaa lukea sen kyllä itsekin vielä uudestaan. Kysymys numero 7. Kuka on uusi lempikirjailijasi? Mä vastasin Paula Nivukoski ja Jessica Townsend, ja edellisten vastausten jälkeen tätä vastausta ei varmaan tarvitse kauheasti perustella. Kysymys numero 8. Viimeinen kirjallinen ihastuksen kohteesi. Tätä oli jotenkin vaikea valita, koska en mä nyt tiedä, että onko mä ihan hirveästi ihastunut kehenkään kirjalliseen hahmoon viime aikoina, mutta kyllä mä sitten päätin valita Anniina Mikaman näistä kirjoista, se on Taikuri Tomin. Hän on jotenkin niin charmantti ja jotenkin ihanasti tietää, mitä pitää tehdä ja on sellainen oikein sankarisihminen. Kysymys numero 9. Uusi suosikkihahmosi. Tämä oli itse asiassa jopa vielä vaikeampi, koska musta tuntuu, että mä oon nyt ollut kaikista eniten innoissani sellaisista kirjoista, jotka mä oon jotenkin aikaisemmin jo tiennyt, jotain jatko-osia sellaisia, mutta päätin nyt sitten kuitenkin valita tämän Elisabeth Acevedon, ehkä, runoilija X:n päähenkilön, joka on Xiomara Batista. Hän siis kirjoittaa runoja ja on jotenkin muutenkin sellainen hyvin pohdiskeleva ja mahtavan oloinen tyyppi. Hänestä tuli kyllä mun lempparihahmo. Kysymys numero 10. Mikä kirja sai sinut itkemään? Siis mä en muista, että koska mä olisin viimeksi oikein silleen, että kunnolla itkenyt kirjan ääressä. Äänikirjojen ääressä mä oon monta kertaa pidätellyt itkua, varsinkin julkisilla paikoilla, mutta ehkä sitten tämän kevään itkettäjä on ollut mä Enni Mustosen Sotaleski. Jälleen kerran siitä Syrjästä katsojan tarinoita -sarjasta. Ja tämähän on siis sijoittuu sota-aikaan, joten on kaiken näköistä draagista tapahtumaa täällä, ilman spoilereita. Kysymys numero 11. Mistä tänä vuonna näkemästäsi kirjaan pohjautuvasta elokuvasta olet pitänyt eniten? Tämä oli todella vaikea, koska mä oon alkuvuoden jälkeen katsonut aivan todella vähän elokuvia, koska Gradu ja kaikki muut mä en enää jaksa selittää, te varmasti tiedätte. Mutta me katsottiin alkuvuodesta Joulutarina. Mä en ole ihan varma, kumpi tuli ensin, tämä Marko Leinon kirja vai se elokuva,
mutta mä nyt vastaan silti, että joulutarina. 12. Mistä tänä vuonna kirjoittamastasi kirja-arvostelusta tai postauksesta pidät eniten? Mun on pakko sanoa, että tuolta blogin puolelta mä oon ainakin eniten tyytyväinen tähän päivittyvään postaukseen, mikä on BookTube, katsollista suomalaista kirjatube-kanavista, koska se oli aika isotöinen, sitä oli tosi hauska tehdä ja se levisi tosi laajalle. Mä en itse asiassa nyt hetken taas päivittänyt sitä, joten jos on tullut jotain uusia suomalaisia kirjatube-kanavia, niin vinkkaappa mulle. Ja sit jos mä valitsen täältä kirjatube-kanavan puolelta mun suosikkivideon, niin mä oon ollut ehkä eniten fiiliksissä lukuvlogeista, niitä on ollut tosi kiva tehdä, mä oon saanut niistä tosi hyvää palautetta, mikä aina jotenkin piristää. Ja sit mä oon tykännyt myös tosi paljon siitä, onko sinulla tämä kirjahaaste, tai onko sinulla kirja, jossa haaste videosta, koska se oli jotenkin, sitä oli superhauska tehdä, se oli tosi hauskaa, mä olin jotenkin siinä mun mielestä aika oma itseni. Ja lopputulos oli aika kiva, mä voin vaikka linkkaa sen tonne alle, jos et ole vielä sitä katsonut. 13. kysymys, kaunein kirja, jonka olet ostanut tänä vuonna. Mä otin tähän, että ostanut tai saanut. Kaunein kirja on tää Nina Lykken Ei, ei ja vielä kerran ei. Harmi, että mä en tykännyt tästä kirjan sisällöstä yhtä paljon kuin kannesta. Ja viimeinen kysymys, 14. Mitkä kirjat on pakko lukea vuoden loppuun mennessä? Mä valitsin tähän Eoin Colferin Artemis Fowlin, Harry Potter-sarjan tokasta kirjasta lähtien, koska se on ollut mun tämän vuoden tavoite. Mä oon lukenut tosiaan vasta sen ensimmäisen. Sitten mä halusin lukea Anni Polvan Tiina-kirjoja, ainakin muutamia. Ja sitten tietenkin mullahan on Hyllylämmittäjä-haaste kesken ja Helmet-lukuhaaste kesken ja kaikkia tällaisia pitää saada luettua. Niistä on muuten tekemässä tilannekatsausta tuonne blogin puolelle. Se postaus julkaistaan lauantaina, joten kannattaa käydä sieltä vähän kurkkaamaan, että mikä on tilanne lukuhaasteiden suhteen. Tällainen video tällä kertaa. Jos et ole vielä tarttunut haasteeseen, niin tartu ihmeessä. Kiitos kun katsoit videon. Moi moi!